Elämän kirjo. Nisäkkäät. Mikä on nisäkäs? Nisäkkäitä tunnetaan yli 4000 lajia. Useimmilla on karvapeitteinen ruumis ja ne ovat tasalämpöisiä. Nisäkkäät ruokkivat jälkeläisiä maitorauhasten eritteellä. Nisäkkäät jaetaan kolmeen pääryhmään. Munivat nisäkkäät, pussieläimet, jotka ovat istukattomia nisäkkäitä, ja suurimpana ryhmänä istukalliset nisäkkäät, joihin ihminenkin kuuluu. Kaniinin aivot ohjaavat eläimen liikkeitä lähettämällä käskyjä selkärangan suojissa kulkevan selkäytimen hermoratoja pitkin. Sydän pumppaa verta kaikkialle ruumiiseen ja munuaiset suodattavat verestä kuona-aineet. Nisäkkäillä on kaksi keuhkoa, joiden kautta ne hengittävät ilmasta happea. Koiraspuolisella nisäkkäällä on kivekset, joissa valmistuvat siittiösolut hedelmöittävät naaraan munasolun. Lisääntyminen. Hampaat. Luokittelu. Alkeelliset eliöt. Yksisoluiset. Alkeistumalliset. Sienet. Kaikki eliölajit luokitellaan hierarkisiin ryhmiin, eli taksoneihin. Kunta on taksoneista laajin. Kuntia ovat esimerkiksi eläinkunta ja kasvikunta. Pääjakso on eläimillä ja kaarikasveilla kuntaa pienempi taksoni. Luokka on pääjaksoa pienempi taksoni. Samaan luokkaan kuuluvilla on monia yhteisiä ominaisuuksia. Lahko on luokkaa pienempi taksoni. Siihen kuuluu yksi tai useampia heimoja. Heimo on yhdestä tai useammasta suvusta koostuva taksoni. Suku on läheisten ja usein hyvin samanlaiselta näyttävien lajien ryhmä. Laji on tärkein taksoni. Samaan lajiin kuuluvat yksilöt lisääntyvät keskenään ja tuottavat lisääntymiskykyisiä jälkeläisiä. 7 perustaksonin lisäksi luokittelussa käytetään usein muitakin taksoneja, kuten alajakso, alaluokka ja niin edelleen. Selkäjänteiset. Leuattomat. Luukalat. Rustokalat. Kukattomat kasvit. Ruskolevät. Paljassiemeniset. Sammalet. Viikunakaktus kuuluu kasvikuntaan. Se kuuluu siemenkasvien pääjaksoon eli kaareen, koska sillä on kukat ja siemeniä sisältävä hedelmä.
Se on kaksisirkkaisten luokan edustaja, koska sen siementen sisällä on kaksi sirkkalehteä. Se kuuluu kohokkikasvimaisien lahkoon ja sillä on yhtäläisyyksiä saman lahkon muihin heimoihin. Viikunakaktus, kuten muutkin kaktuskasvien heimon lajit, on rakenteeltaan sopeutunut kuiviin elinympäristöihin. Opuntia on viikunakaktuksen tieteellinen sukunimi. Ficus indica on viikunakaktuksen tieteellinen lajinimi. Simpanssi kuuluu eläinkuntaan. Koska simpanssilla on selkäjänne, se kuuluu selkäjänteisten pääjaksoon. Koska simpanssi imettää poikasiaan ja sillä on karvoja, se on myös nisäkkäiden luokan edustaja. Se kuuluu istukallisten alaluokkaan, koska emon sisällä kehittyvät sikiöt saavat ravintoa istukan kautta. Koska simpanssilla on tarttumakädet ja eteenpäin suuntautuneet silmät, se kuuluu myös kädellisten lahkoon. Kookkaat aivot ja hännän puuttuminen osoittavat simpanssin kuuluvan myös ihmisapinoiden heimoon. Pan on simpanssin tieteellinen sukunimi. Troglodytes on simpanssin tieteellinen lajinimi. Kädelliset. Tähän nisäkäslahkoon kuuluvat puoliapinat ja apinat, jotka jaetaan leveä- ja kapeanenäisten alalahkoon. Älykkyys, hyvä näkö sekä tarttumiseen sopeutuneet kädet ja jalat ovat niille ominaisia piirteitä. Useimmat elävät puissa ja syövät kasviravintoa, joillekin käy myös liharavinto. Kädellisiä on monennäköisiä ja kokoisia. Makin eteenpäin suuntautuvat silmät ja tarttumiseen erilaistuneet kädet ja jalat ovat kädellisille tyypillisiä piirteitä. Kettumakit elävät sekä puissa että maassa. Ne kävelevät neljällä raajalla ja noukkivat pitkillä sormillaan hedelmiä ja lehtiä. Gorillat viettävät suurimman osan elinajastaan maassa, kun taas gibbonit ovat erityisen taitavia liikkumaan puissa. Elämää puissa. Perhekunnat. Esimerkki lajeja. Punamölyapina. Oranki. Senegalin galago. Simpanssi. Kissamaki. Vaippapaviaani. Sorkkaeläimet.
Näiden sorkallisten nisäkkäiden sukulaisia ovat muun muassa hirvet, lampaat ja antiloopit. Ne ovat tyypillisiä ruohostomaiden ja avointen metsämaiden ruohokasvien ja heinäkasvien laiduntajia. Useimmat elävät laumoina ja ovat sarvellisia. Monet pystyvät juoksemaan nopeasti saalistajiaan pakoon. Märehtien vatsa. Sarvet. Esimerkki lajeja. Hirvi. Myskihärkä. Peura. Kuusi peura. Lepakot. Lepakot jaetaan kahteen pääryhmään. Hyönteisiä syövät saalistavat pääasiassa yöllä, kun taas hedelmälepakot etsivät hedelmiä ja mettä aamu- ja iltahämärissä hajuaistin avulla. Lepakot ovat seurallisia. Niitä kerääntyy isoiksi laumoiksi lepopaikkoihin luoliin. Nisäkkäistä vain lepakot lentävät. Hedelmälepakot riippuvat lepoasennossa pää alaspäin. Pitkä kuono ja suuret silmät saavat niiden pään näyttämään koiramaiselta. Lepakon siipi koostuu pitkien ja ohuiden sormiluiden väliin pingottuneista ihopoimuista. Hedelmälepakoiden tarkka näkö ja hajuaisti ohjaa ne hämärissäkin hedelmien ja kukkien äärelle. Eri lajeilla on erilaiset mieltymykset ravinnon suhteen. Suurin osa syö hedelmiä, toiset siitepölyä, mettä tai hyönteisiä. Kaikuluotaus. Lepakot päästävät lentäessään suunsa ja nenänsä kautta lyhyitä sarjoja, korkeataajuuksisia naksautuksia, joita ihmiskorva ei voi kuulla. Nämä äänet leviävät joka suuntaan. Osuessaan saalishyönteiseen ultraäänten kaiut ponnahtavat sen pinnasta taaksepäin. Ne heijastuvat lepakon isoihin korviin ja sieltä aivoihin, missä kaijuista muodostuu kohteen tutkakuva. Lepakon ajaessa takaa saalista, se lähettää yliääniä entistä nopeampaan tahtiin saadakseen paremman käsityksen hyönteisen lentoradasta. Lepakko iskee saaliiseen erehtymättömällä tarkkuudella ja nappaa sen suoraan lennosta teräviin hampaisiinsa. Vampyyrilepakot. Esimerkki lajeja. Egyptin hedelmälepakko. Vesisiippa. Merinisäkkäät. Meressä eläviä nisäkkäitä on kolme pääryhmää, valaat, sireenieläimet ja eväjalkaiset. Valaat viettävät koko elämänsä vedessä, eväjalkaiset sitä vastoin lisääntyvät maalla tai jäällä. Virtaviivaisen ruumiin lisäksi kylmää eristävä paksu ihonalainen rasvakerros ja eväjaloiksi muuntuneet raajat ovat sopeutumia meressä elämiseen. Viisikymmentä tonnia painava ryhävalas elää jälkeläisensä kanssa Etelämantereen kylmissä merissä, joiden planktonia se siivilöi ravinnokseen. Ruumiin virtaviivaisuus vauhdittaa valaan uintia. Iho on sileää muualta paitsi pääpuolelta, johon on kiinnittynyt merirokkoja.
Valtavaa pyrstyään heiluttamalla valas nousee pintaan sellaisella voimalla, että se ponnahtaa näyttävästi ilmaan ja sukeltaa sitten takaisin syvyyksiin. Merinisäkkäät maalla. Ruokaileminen. Esimerkki lajeja. Pullonokka delfiini. Sulavaliikkeisten pullonokkadelfiinien ruumis on sileä ja muodoltaan sukkulamainen. Pohjois-Atlantin rannikko. Grind Valas. Nisäkkäät. Jyrsijät ja jänikset. Jyrsijät ovat nisäkkäiden laajin ryhmä. Niihin kuuluvat muun muassa oravat, majavat, myyrät ja hiiret. Niillä on kaksi paria talttamaisia etuhampaita, joilla niiden on hyvä jyrsiä siemeniä. Monet varastoivat ravintoa isoihin poskipusseihin. Jänikset syövät pääasiassa ruohoa ja muuta kasviravintoa. Oravat. Esimerkki lajeja. Urso. Vesisika. Piiskujänis. Kanadan majava. Kanadan majavat elävät lammissa ja pienissä järvissä Kanadasta Meksikoon ja istutettuna Euroopassakin. Paksu kaksikerroksinen turkki hylkii tehokkaasti vettä ja pitää eläimen lämpimänä kylmässäkin vedessä. Majavat syövät pääasiassa puun kuorta. Rakentamansa padon yhteyteen ne kasaavat pesän ja kuljettavat sinne lehteviä oksia talviravinnokseen. Pesän suuaukko on veden alla, joten majavat ovat poikasineen turvassa saalistajilta. Metsäjänis. Mustaääntäjänis. Hyönteissyöjät. Maailman nisäkkäistä noin neljänneksellä on pääravintona hyönteiset. Esimerkiksi päästäiset ja siilit ovat vahvasti hyönteisiin erikoistuneita. Muita hyönteissyöjiä ovat muun muassa muurahaiskarhut, puupäästäiset ja lukuisat lepakot. Iso hyönteissyöjä, kuten Etelä-Amerikan iso muurahaiskarhu, voi syödä yli 30 000 hyönteistä päivässä. Päästäiset.
Kaivautujat. Esimerkki lajeja. Siili. Jättiläisvyötiäinen. Kolmivarvas laiskiainen. Koiraeläimet. Kissaeläimet ja koiraeläimet muodostavat nisäkkäissä petojen kaksi pääryhmää. Koiraeläimiin kuuluvat koiran sukulaiset, kuten sudet ja ketut, sekä lähisukuiset, karhut, pesukarhut, mäyrät ja näätäeläimet. Koiraeläimet ovat hyviä juoksijoita. Ne ovat sopeutuneet saalistamaan avoimissa maisemissa. Kuulo, haju ja näköaisti ovat kehittyneet erinomaisiksi. Laumassa saalistaminen. Kaupunkilaistuminen. Esimerkki lajeja. Kettu. Mäyrä. Dingo. Lumikko. Kojootti. Naali. Susi. Karhut. Vaikka karhujen katsotaan olevan petoja, suurin osa niistä elää sekaravinnolla, johon kuuluu kalan ja nisäkkäiden lisäksi hedelmiä ja siemeniä. Vain jääkarhu elää pelkästään liharavinnolla. Karhuilla on yleensä iso pää. Kuulo ja näkö ovat huonot, mutta hajuaisti on hyvä. Iso pandaa lukuun ottamatta lähes kaikki karhut ovat yksivärisen tummia. Karhun kävely. Esimerkki lajeja. Iso panda. Jääkarhu. Jääkarhut ovat vahvoja uimareita. Ne sukeltavat jäämeren kylmissä vesissä hylkeitä ja kalaa saalistaen. Nuoret koiraat nahistelevat usein keskenään ja saavat samalla harjoitusta aikuisien koitoksiin. Ne paljastavat hampaansa uhitellakseen vastustajaansa ja koettavat vahvoilla eturaajoillaan kaataa toinen toisensa maahan. Esimerkki lajeja. Harmaa karhu. Harmaa karhut viettävät päiväsajan suurimmaksi osaksi ruokaa etsiskellen. Herkällä nenällään harmaa karhu haistelee ilmaa saadakseen vainun elävästä saalista, haaskasta tai muusta ravinnosta. Karhut kahlailevat mielellään järvissä tai joissa lohia ja muita kaloja saalistaen. Havaitessaan kalan ne syöksähtävät veteen, tarttuvat kalaan terävillä kynsillään ja alkavat repiä sen lihaa hampaillaan.
pussieläimet ja nokkaeläimet. Näissä nisäkäsryhmissä jälkeläiset syntyvät vain puoliksi kehittyneinä. Pussieläinten sikiöt kehittyvät ja varttuvat emonsa vatsapussissa. Nokkaeläimet, joita on 4 lajia, munivat pehmeäkuorisia munia, joista poikaset kuoriutuvat 10-12 vuorokaudessa. Vatsapussit. Esimerkki lajeja. Pussirotta. Punajättiläiskenguru. Karhuvompatti. Koala. Vesinokkaeläin. Nokkasiili. Sikaeläimet. Siat, pekarit ja virtahevot ovat alkeellisia sorkkaeläimiä, jotka eivät märehdi. Siat tonkivat metsässä maata herkkätuntoisella kärsällään etsien hedelmiä, siemeniä ja pikkueläimiä. Mutta virtahevot syövät vain kasviravintoa ja elävät pääasiassa trooppisen Afrikan joissa ja järvissä. Virtahevot ottelevat joskus rajusti vallasta. Rypeminen. Esimerkki lajeja. Pahkasika. Huulipekari. Virtahepo. Päiväsaikaan kukin virtahepokoiras puolustaa omaa reviiriään vedessä. Avaamalla kitansa mahdollisimman isoksi ja näyttämällä pitkiä kulmahampaitaan, koiras koettaa pelotella elinpiirilleen uskaltautuneen kilpakumppanin. Jos uhkailu ei auta, se hyökkää, kunnes tunkelija perääntyy. Isot kasvinsyöjät. Maailmassa on yli 200 lajia nisäkkäitä, jotka syövät pääasiassa ruohokasveja, lehtiä ja versoja. Niihin kuuluu muun muassa sorkka- ja kavioeläimiä, norsuja ja sarvikuonoja. Useimmilla on pitkä ja notkea kieli kasviravinnon ottamiseen. Isot, litteät poskihampaat helpottavat kasvien jauhamista. Kömpelöstä ulkonäöstään huolimatta kirahvi pystyy juoksemaan pitkän matkaa kovaa vauhtia, mikäli se on uhattuna. Kirahvin ylipitkä kaula mahdollistaa lehtien ja oksien syömisen jopa 6 metrin korkeudelta maasta. Eläin liikuttaa leukojaan sivulta toiselle jauhaakseen ravinnon hienoksi poskihampaillaan. Kirahvi liikkuu omissa korkeuksissaan savannin eläinten joukossa. Kestää 10 vuotta ennen kuin se on kasvanut täyteen mittaansa. Suojapanssari. Kamelit. Esimerkki lajeja. Suippohuulisarvikuono. Suippohuulisarvikuonot ruokailevat ruohostumailla yksikseen tai pieninä perheryhminä. Ne käyttävät pitkiä sarveisaineista muodostuneita syöksysarvia napunaan karkoittaessaan elinpiirilleen uskaltautuvat kilpailijat. Sarvikuonot kylpevät mielellään mudassa. Nahan pinnalle kuivunut savikerros suojaa niitä hyönteisten pistoilta. Afrikan norsu. Norsut syövät valtavia määriä kasveja ja kasvin osia, joita ne pistävät suuhunsa taipuisella kärsällään.
Kuumalla säällä norsut löyhyttävät suuria korvalehtiä lisätäkseen haihduttamista, jolloin niiden ruumiin lämpö pysyy tasaisena. Niiden ryppyinen iho on peräti 2-3 senttimetrin paksuinen, mutta silti paikoin hämmästyttävän herkkä, muun muassa hyönteisten pistoille. Ravinnon ja veden vähentyessä eläimet etsiytyvät vehreämmille seuduille. Etelä-Amerikan tapiiri. Seepra. Seepraurosten väliset tappelut ovat tavallinen näky savannilla. Lauma koostuu yhdestä uroksesta ja useista naaraista, joita pariutumattomat vieraat urokset koettavat houkutella mukaansa. Kilpakumppaneiden välisissä kamppailuissa urokset purevat toisiaan niskaan ja jalkoihin ja potkivat ankarasti takajaloillaan. Kissaeläimet. Lihaa syövät nisäkkäät, kuten kissaeläimet ja koiraeläimet, luokitellaan petoeläimiin. Kissaeläimiin kuuluvat leijonan, tiikerin ja leopardin kaltaisten isojen kissapetojen lisäksi pienet kissaeläimet, kuten ilves. Erinomaisina kiipeilijöinä ja nopeina eläiminä ne ovat sopeutuneet mainiosti saalistamiseen. Tiikeri on suurin kissaeläin. Pystyjuovainen turkki takaa hyvän suojavärin sen väijyessä saalista ruohikossa. Naaras ruokkii ja suojelee pentuja, kunnes ne ovat noin puolen vuoden ikäisiä. Nuorehkot tiikerit ovat seikkailunhaluisia ja vaeltelevat usein laajalti saalista etsiessään. Pitkät, herkkätuntoiset viikset auttavat niitä kulkemaan viidakon hämärissä. Suurilla ja terävillä kulmahampailla ne saavat tukevan otteen saaliseläimestä. Kissan aistit. Perhekunnat. Esimerkki lajeja. Puuma. Täplähyena. Jaguari. Gepardi. Leijona. Mikä on nisäkäs? Nisäkkäitä tunnetaan yli 4000.